Joo, Mikael Kojo ja Goins mobiilisovellusfirmasta. Goins on mobiilialan yritys, ihan tuore startup-firma kyseessä. Tämä video tulee ihan rahoittajille, enkelisijoittajille ja sitten pelifirmoille. Kuulin tästä hankkeesta ELY-keskuksen kautta ja ihan sitä kautta sitten, että en ollut itse asiassa Lapinamkissa, en ollut kuullut tästä, mutta tosiaan ELY-keskuksen kautta sain tietää sitten. Olen kyllä tosi tyytyväinen lopputulokseen, että ylitti odotukset ja olen saanut tosi positiivista palautetta kyllä videosta kaikilta, kelle on sitä näyttänyt ja olen ollut kyllä tyytyväinen. Mitä nyt tulee mieleen, no ehkä noin 1000–2000 euron välillä. Semmoinen kuulostaisi niin kuin järkevältä tähän hinta-laatusuhteelta. No kehittämistä ehkä markkinointia enemmän niin kuin koulun Lapinamkin sisällä ja sitten tietenkin yrityksille, että itsekin sain tietää vähän niin kuin kiertotietä kautta, niin ehkä siinä puolessa, mutta hyvin toimiva konsepti ja tosi nopea projekti, niin siitä on tykännyt kyllä, että ei sitä varmaan paljon nopeammaksi tästä enää saa, mutta niin ehkä se markkinointi siihen niin kuin panostaisi. Kyllä minä näkisin, että on tosi iso tarve, ja varsinkin täällä Pohjois-Suomessa niin näen, että täällä olisi tosi iso potentiaali kyllä, että tämmöistä nykyaikaista nopeaa palvelua niin varmasti on tarvetta ympäri Suomen.